Tervehdys kaikille, hyvää sunnuntai-iltapäivää. 14.19 on kello ja lähdetään nyt mökiltä kotia päin pikkuhiljaa. Tää on vaan paskavainen tää tie. Tie tos yhdessä kohtaa, se on pari semmoista pahaa paikkaa, missä perkele pelkää aina tuon auton pohjalla. Se on ensinnäkin semmonen pieni oja, se on laitettu semmoista pehmeät hiekkaa. Se on aika korkea siinä, mutta sitten tää on aika kovaa, että se lähtee painaa autoa silleen, että siihen jääkö jumi. Sitten toinen on tuo ylämäki, siellä ylhäällä on jossain kohti sen verran korkea keskellä tietä, että se osuu tuon auton pohjaan. Se on paska. Pystyisin millään sen kiertää, tuossa on tuossa ylämäki. Se alkaa, nyt tulee se paha paikka tässä, kun tässä tulee sitä upottavaa jakka. No niin, nyt se alkaa. Tässä. Kattokaa. Siinä. No, mutta toivottavasti päästä. Ei muuta kuin Hanna. Hyvinhän se tuli. Ei tehnyt kaiken, mutta tässä on paha se yksi kohta auton pohjalla. Sen takia mun pitää ottaa tässä jossain kohti vähän täältä oikealta. Tässä oli paha. Oi saatana, me selvittiin siitäkin. Tässä on kaas yksi paha tässä ihan ylhäällä. Tää kivi. Tässä on sen verran matala tää Mersu maavara, että ajaa tälleen vähän sivusta sitten. Ja ihan hiljaa. Näissä kun selvittiin, niin jumalauta, ollaan hyvin voitopuolella. Niinhän me selvittiin. Vai mitä kultaseni? Joo. Komea keli. Kattokaa ihmiset. Eikö se ole? Mallikka paistaa. Pellotkin jo paketissa. Noin. Sitten vaan kotia kohti. Tää meidän, niin mennään katsoa mitä nuoriso on saanut kotona aikaa. Toivottavasti kämppä ja huijahajan bailuilla jäljiltä. Hei, en usko että meidän nuori mies on lähtenyt siihen, että se pistäisi hieman renttäliksi. Koska ei voi tietää. My Delilah. Pitäisikö sillä lapsukaisella vielä ostaa se, että matkalla se iso munkki? Siinä on siinä kasvihuoneilmiö, jossa siellä myydään jättimunkki. Se on aivan järkyttävä kokonaan. Me ollaan yleensä aina tuotu, kun me ollaan tultu mökille. Se on ruokalautasen kokonaan. Se on ruokalautasen kokonaan munkki. Vai Donitsi. Niin, vai Donitsi. Anymore. No niin, roskat pitää. Meillä tässä on semmonen kaupungin roski. Se täytyy heittää tohon meidän mökkireisun roskat. Siihen heitetään ne. Vaimo käy viskaan. Noin. No, kato, että no, se kuva hyvä. Välillä kun tekee tälleen näin, niin kuvanlaatu paranee, mutta en tiedä paraniks toi hirveästi. Kokeillaan. Tylläs. No, mitä on? No niin, sit jatketaan. Jatkemme. Sen vain kuulassa ei pia löydy maailmassa mitään vastaavaa. Kauniimpaa kuin hetki tähän se mieleen jää. Mä rakastan. Onko se aina tämmöistä niinku suomalaisen moukan tuuri niin sanotusti, kun mökiltä lähdetään, niin kelit vaan paranee. Vasen vain kuulassaan, en tiedä maailmassa mitään kauniimpaa.
Joo. Ei ole vielä näkynyt peuroja. Ei ole, hei muuta. Toi yksi Jaana Edberg, joka on kanssa mun Facebookaan, kun laittoi tuonne, niin muistatko yksi päivä, että olet kuullut ammuntaa? Nyt on kuulemma peura-aika. No silloinhan ne vasta juokseekin. Niin. Sitä myös meinasi, että kun ei ollut nähty viimeksi sitä vielä yhtään peuraa, nyt niitä pyydystelee. Onko silläkin hirvikin? Metsästysaika. Kyllä rakkain. Aika tyyrinäköisiä muistissa, katsottiin niitä